Moro! Tänään on sitten vuorossa vähän hyviä vinkkejä tuollaisen termomaton asennukseen. Meillä tulee tuollaista asuntoauton sävyihin sopivaa termomattoa sitten lattiaa ja koitetaan tehdä mahdollisimman vähän saumoja ja mä näytän vähän tuossa noin näitä jigejä, mitä ollaan tehty, mistä sitten on helppo leikkaa tuo matto suoraan oikein kokoiseksi. Me ollaan tehty nyt tällaiset jigit pahvista. Tää on ihan vaan remppapaperia. Ja sitten teipillä teipattu nämä reunat, että saadaan kaikki nurkat niin kuin me halutaan. Että jos on teräviä nurkkia tai tällaisia tarkkoja nurkkia, mitkä me halutaan, ettei jää rakoja, niin tällä teipillä tehty sitten se reuna, mitä me seurataan sitten, kun me leikataan matto, niin saadaan matot valmiiksi oikein kokoiseksi, ja tämä on hyvä sapluuna sitten siihen leikkaamiseen. Ja sitten kannattaa etukäteen suunnitella hyvin, että me ollaan piirretty paperille valmiiksi suunnitelmat, että me halutaan minkä kokoisia paloja ja miten päin me halutaan nämä palat. Et nyt me laitetaan matto niin päin, että meillä tulee maton kuvio vaunun poikittain, että tämä vähän leventäisi tätä tilaa ja ei tunnu niin kapealta sitten, jos laittaisi viivat pitkittäin. Että on muutenkin pitkä ja kapea, niin mä halutaan, että olisi vähän niin kuin leveämpi ja lyhyemmän näköinen sisältä. Ja perustarvikkeet näiden jigin teko on tosiaan tällaista ihan normaalia remonttipaperia, mitä löytyy rautakaupasta ja tällaista vähän vahvempaa PVC-suojausteippiä. Ja näillä sitten leikkaa liimaa askartelee tuohon lattiaan palan ja teippi ympärille ja sitten siitä niin on helppo sit leikkaa se matto tai piirtää matto pohjapuolelle sit se kuvio. Sitten hyvänä vinkkinä on myös se, että kannattaa purkaa kaikki ylimääräinen pois täältä asuntoautosta ennen kuin aloittaa. Et justiinsa heitettiin pöytä tonne sänkyyn ja kaikki matot pois alta, niin on tilaa pyöriä. Sitten ollaankin jo keittiössä leikkausvaiheessa ja tässä on tapoja sitten tehdä yhtä monta kuin tekijääkin ja me päätettiin, että me laitetaan sapluunat tuo liimapuoli tuohon maton päälle ja sitten terävällä veitsellä sen saa leikattua läpi asti kerralla, ettei tarvi kuin kertaveto, niin se on leikattu. Ja mulla on tuollainen metalliviivotin tässä sitten apuvälineenä, että sen saa tosiaan leikattua kertaheitolla. Ja alle kannattaa aina laittaa, meillä on tuolla 1,5 millistä vaneri viiluu tuolla alla lattian suojana, ettei suoraan lattialla leikkaa. Ja ei siinä muuta kuin suoraa saumaa sitten, koska asuntoautossa ei ole kuin suoria saumoja. Ja sitten pitää muistaa pitää työväline suorassa työkappaletta kohti. No, ja laitettiin vielä nuppineulat näihin sapluunoihin, että nämä sapluunat pysyy paikalleen, niin täällä on 1 000 000 nuppineulaa, ettei ne liiku. Sitten on meinaa toi yksi pitkä sivu leikkaamatta, niin mä käännän tän ympäri, kun toi ei ole toi, ei ole ihan suora kulma toi meidän osa. No niin, vähän huijattiin ja käytettiin tällaista 3D-mattoleikkuria nimeltä Niken käsi ja puukko. Seuraavaksi on sitten asuntoauton lattioiden pesu ja strategisiin kohtiin liimataan noin, sehän on 2,5 millinen mattoteippi ja ennen kuin me liimataan kiinni nämä lopullisesti, niin nämä koesovitetaan vielä ja säädetään, jos jostain tarvii vähän ottaa pois. Sen mä tiedän ainakin, että tämä yksi nurkka täällä täytyy katkaista, koska se että jos tämän haluaa ottaa ylös pesuun varten, niin sitten
tämä nurkka ja sellaiseen paikkaan, mihin tulee vesiletku päälle ja ruuveja tuosta matosta läpi, niin se täytyy vielä katkaista, mutta mä katkaisen sen vasta sitten autossa. Sitten vielä mä otan noi nuppineulat pois tästä CAD-mallista. Eli Cardboard Aided Design. Niin saadaan matto esille. Sitten ollaan sovitettu matot paikalle ja sitten on vielä vähän teippaamista jäljellä, että saadaan mattoteippiä tuohon noin, että saadaan matot pysyä paikoilla, että ne ei rullaile edestakaisin, kun täällä liikkuu. Ja takamatto onkin jo sovitettu. Mä näytän lähemmin sitten näiden mattojen sovitusta, kun päästään siihen asti. Ja nyt tässä sitten mä laitan mattoteippiä tuohon oven suuhun, että mä saan tuon oven suun maton asentumaan. No niin, nyt on puuhattu toi teipit lattia ja sitten sovitetaan matto tuohon ja se on kerrasta kiinni, niin tätä ei sovi möhliä. Ensin tämä takapuoli. Ohjattava tuonne noin. Mennyt niinku strömsössä. Noin, nää on nyt asennettuna nämä matot täällä näin ja kiertävät joka nurkan tosi tarkasti. Näyttää ihan siltä niinku tässä alkuperäinen koko lattiamatto. Saumakohdat on tossa ja tossa vessaove edessä ja teipattuna alas. Ja sitten kierrettiin vielä toi ovikin tollain siististi. Ja koko etuosa. Ja roskis ja kaikki. Ja sitten vielä hifisteltiin niin, että tää matto menee tonne 2 senttiä tonne alle, että sä et näe sitä reunaa. Niin se loppuu tossa, mihin mun sormet menee. Niin kuin penkkiä ja kaappialle. Tässä on vähän ilmaa vielä, kun tää oli rullalla tää matto. Muuten tästä tuli ihan onnistunut asennus. Ja asiakkaan toiveesta ihan jokainen kolo on nyt täytetty matolla. Laitahan kommentteihin, että oletko itse laittanut termomattoa joskus ja paljonko meni aikaa. Ja sitten kommenteissa voi myös arvata, että paljon meillä meni aikaa tässä näin, kun ensin tehtiin jigit ja sitten vielä leikattiin matot tällä näin, että nämä istuu tarkasti, niin mä voin sitten jossain seuraavassa videossa, jos mä muistan vaan, niin paljastaa, että montako päivää tai montako tuntia tähän upposi. Mutta se oli sellainen asennusprojekti tällä kertaa ja jos tykkäsit videosta, niin videolle peukkuu ja kanava tilaukseen, niin näytetään lisää tällaisia tässä itse videoita. Se on moro!